Mä tein pari viikkoa sitten uuden Brawl Stars-käyttäjän. Ja nyt me tehdään tästä käyttäjästä kova äijä YKK. Se ei oo vielä kova äijä, koska meillä on vain 8 rämäpäätä. Joten nyt me aloitamme saamaan 8 rämäpäätä. Joten meillä on tehtävät. Meidän pitää saada nämä tehtävät auki. Joten nyt me ruvetaan tekemään pokaaleja. Mutta ekana me tarvitaan nämä kaikki tämmöiset. Nyt enää 60 kredittiä, niin me saadaan seuraava. En mä nyt halua mitään mä en halua käyttää mun gemeja tuohon nörttiin. Joten joo. Me aloitetaan rähinäpalasta, koska miksi ei? Ja me mennään vaikka gasille. Niin me tarvitaan, joo. No, ruvetaan nyt tekemään pokaaleja, että me saadaan kauden tehtävät esille. Mä en ole hirveän hyvä rähinäpallossa, niin katsotaan, että mitä tästä tulee. Ja varsinkaan näin. Mä en yleensä käytä gassia edes mun pääkäyttäjällä. Joten mä en tiedä osaaks mä pelata gassilla. Niinku ollenkaan. Joten. Noniin. Me ollaan voitolla. Nyt vaan pitää tehdä siitä totta. Ja meidän pitää tehdä meidän unelmista totta, eli toisin sanoen siitä unelmasta, että me voitetaan, että me saadaan pokaaleja, että me saadaan kauden tehtävät. Ja tietty lisää rämäpäitä. Mä en tiedä, miten pokaalit siinä auttaa, mutta saa luvan auttaa. Tee maali. Mä en oota koko päivää. Toi idiootti. Sori nyt vaan, mut kun toi ei suostu tekemään maalia. Mitä hitsiä sä teet? Noin, kiitos. Anteeksi nyt vaan, mut kun se oli vähän ärsyttävää. Mutta no kuitenkin me saatiin pokaaleja ja me voitettiin nyt, se on tärkein asia. Ja rare. Sitten epic. No niin, nyt me voidaan saada tehoa tälle ukkelille. Noin, sentään vähän se. Joo, sitten mennään vaikka uudestaan, koska miksi ei. Mä yritän saada tästä mahdollisimman hyvän seuraavan 20 minuutin aikana. No niin. Nyt pitää voittaa. No oikeasti hirveän hyvä tällä gas-tyypillä. Joten mä vaan yritän tehdä maaleja täällä. Kaikkien pitää... Mä ei oo yhtä kovia äijä kuin minä. Koska mä oon kova äijä YKK. Niin, kato mä tein meidän molemmat maalit. Mä oon kova äijä YKK. No kuitenkin. Nyt me ollaan saatu yli 100 pokaalia. Joten me saadaan jalokivikaappaus. Joo, sit seuraavaksi me saadaan 350 krediittiä. Sitten 450 ja 430 ja blablabla. Ai niin, mulla ei oo rankattuukaan vielä. No shit, Sherlock! Mun pitää saada ainakin 1000. Tässä saattaa kestää hetki. No, mä en nyt halua enää olla gasilla, koska mä en oo hirveän hyvä sille. Niin mä otan vaikka nitan. Joo. Siinä saattaa ihan pikkasen vaan kestää, että me saadaan katon. Mutta
Ei se haittaa. Kaikki vie aikansa. Mutta siis laittakaa kommentteihin, että mitä videoita meidän pitäisi tehdä. Ja jos oot uusi meidän kanavalle, niin tilaa kanava ja tykkää videosta. Ja tänne siis, tai yritämme tehdä mahdollisimman monta videoa kuukaudessa kuin mahdollista, koska kuten varmaan tiedätte, minulla ja Amandalla on koulua, meillä on paljon läksyjä ja muuta tällaista, joten kaikki vie edelleenkin aikansa ja se on hyvä asia monissa asioissa. Ja nyt me säästetään näitä palkintoja, että me voidaan sitten kerralla monta avata. Mennään nyt vaan tähän rähinäpalloon, koska mä yritän saada paljon pokaaleja. Ja mä oon näköjään aika hyvä rähinäpallossa, koska meillä on vielä aika sellainen surkeat vastustajat, joten koska tää on uusi käyttäjä, joten joo. Mä en tiedä mistä mä sain ton gas-tyypän, koska mä en muista. Mulla on huono muisti. Koska mä muistan niin hyvin kuin Itana. Musta tuntuu, että ne ei muista paljon mitään. Joten it makes sense. Tai en tiedä, mutta uskon, että it makes sense. En tiedä mitä mä höpötän tässä, mutta yritän nyt höpöttää jotain, että ei tule kyllä epic. Ui, cold. Asia. Oho. No niin, mulla on jo cold. No upsista keikkaa. Joo. Sainko mä tehtyä sen tehtyä? No en. Sitten mennään uudestaan. La. No me jossain vaiheessa yksin pelissä jalkkaukseen. Koska jos mä voitan, niin mä voin saada 10 pokaalia. Se vähän riippuu kyllä, mutta ei se haittaa. Au. Sinä et minua tapa. Mä oon kova Ä ja YKK ja sä et. Joten, okei. Otan perun sanani. Mä oon kova Ä ja YKK, mutta se ei tarkoita sitä, että mä en voi kuolla. Mä en tiedä mikä tässä mapissa on ongelma, mutta tää rupes glitchaa yhtäkkiä niinku out of nowhere. Mä oon vaan tossa kasan keskellä noin kaikki vastustajat mun kimpussa. Se on aika kiva. Eiks oo? No niin, tee maali. Tee hitto maali. Okei, mä teen maalin. Kiitos. Hehehe. No. Saatiin paljon pokaaleja ja meillä on voittoputki. Ui. Joo. Nyt mä yritän vaan saada paljon krediittejä ja muuta. Mä kuitenkin. Nyt tänä voitais mennä yksin selkkaukseen tällä. Tässä me voidaan mennä jalkivikaappaukseen sen jälkeen. Vähän kyllä riippuu. En tiedä mistä, mutta se riippuu. Et jaksanko mä. Nyt mä tiedän mikä se syy on, mutta siis. Mä en havaittu tappamaan ensimmäisellä sekunnilla. Joten apua. No toi nyt ainakin voi tappaa mut. Haha. Okei, mä yritän nyt olla kuolemattomat mahdollisimman paljon. Leave me alone. Mä vihaan sun pikku bear-tyyppiä. Mulla on enemmän helppiä kuin sulla, mutta musta tuntuu, että sä teet enemmän damagea. Mutta sä silti kuolit mulle, joten
It's fine. No niin, Ems, ala tulla. I aren't scared of you. Yes. Just näin. Just näin pitää toimia. Yes. Noniin, siitä krediittejä. Joo, mä tiedän mitä toi tarkoittaa. Kiitos. Wow. Me saatiin toi heti. Bruh. Okei, no niin me tarvitaan vielä 300. Kiva. Siis krediittiä. Tietysti. Mä saisin ne jo tuolta Travel Passista, mutta mä haluan avata ne sitten kerralla. En halua ettei tappaa mut liikaa. Sen pitää olla supernokaa. Don't touch me. I don't want to die. Okei. Ehkä mä haluan sitä tehdä. Tai sitten näin. Jos toi tappaa mut mä kiireen. En tykkää. No siis, mulla on niin uusi käyttäjä, mä sain siitä 2 pokaalia, vaikka mä olin 7, joten se ei haittaa. No niin, ketäs täältä tulee? Nonni, I'm dead. Ei ole hirveän kivaa. Ui, en halukkaan mennä tonne. No. Mä voin tulla teidän tappeluun mukaan. Kiitos. Kiitos, että päästitte teidän tappeluun mukaan. Ai vittu. I'm not scared of you. Okei, nyt mä ollaan kahdestaan tän pelin kanssa. Ja mä voitin. Joo, mä teen tällaisia outoja ääniä välillä, mutta ei se haittaa. Ainakaan mua se ei haittaa. No joo, kuitenkin. Seuraava tulee 200. Joukkuetapahtuma. Mikä se on? Mä en muista mikä se on. Joo. Elikkä se on joku tyrmäys tai ryöstö tai joku tämmönen. Joo, kuitenkin mennään uudestaan. Joo. Katsotaan saadaanko me tässä 10 minuutissa mitään aikaiseksi. Mä oon ainut kova selliäjä täällä, joten freak off. Kuole, papana. Miten toi ei kuollu? Niinku bruh. Bro. I demand you to die. No, se kuoli, mutta mä olisin halunnut tappaa sen. Joten ha. Juuri näin. Oh no, Jackie. Mä en tykkää Jackista sitten yhtään. Joo, missä ne papanat on? Niin mä oon winning! Ei Mandy, mä vihaan Mandy.
Mandit on liian hyviä. Eli kyllä se osaa ampua. Uff. Please. Yes, se kuoli. Ihan kun mä olisin sanonut, yes, se kuoli. Joo. No musta tuntuu, että yes ei niinku oikeasti kuollut. Mutta ainakin toi Mandy kuoli. Ja toi Larrykin. Joten... Ja no... Eeppinen. Tässä kestää hetki, jos mulla ei oo niinku kauden tehtävä ollenkaan. Mut ei oo enää paljon, kun sellaiset... No... 20... Ei ku... 70 suunnilleen tätä. Tästä 20, ei kun se on 60 Sovitaan, että se on 65. Noniin. Sitten me vaihdetaan tähän. Noin, me laitetaan teho taisi olla 4. Siis me ollaan saatu 2 rämäpäätä tämän videon aikana. Joten se on ihan fine. Elikkä jos et vieläkään tajunnut tai siis mä en oo kertonut, niin tän videosarjan, tai siis mä yritän tehdä tästä videosarjaa, niin tämän videosarjan ideana on siis tehdä tästä käyttäjästä Poor to Rich, if you know what I mean. Joten mä en tykkää Bullista. Se vetäs ohi, joten se on hyvä homma. Kuole. Please. Lopeta, please. Lopeta. Mä en tykkää, että se tulee lähellä. Okay, I'm gonna die. For real. No kuole. Yes. Niin, siitä saatiin sitten lisää. Et seuraava video ehkä tulee huomenna tai sitten ylihuomenna tai joskus se nyt kuitenkin tulee. Niin joo. Mut nyt mennään uudestaan, me tarviin pokaaleita. Dudududu. Olen kohta kuvannut 20 minuuttia. Ei se haittaa. Mä en tykkää tästä tyypistä. I don't. I really don't. Die. Senkin papana. No vihdoin ja viimein se kuoli. Tonne jäi noi kepit. Missä te ootte? Siellä sä oot. Kuole. Yes. Noniin. Kohta meillä... Noniin. Nyt enää 50. Me saatiin molemmat. Ja me mennään turmaukseen. Tosiaan. Mennään Coltilla, koska miksi ei. Ja vaihdetaan nyt tähän meidän maailman kuuleimpaan skiniin, a.k.a. lainsuojatun Coltiin. Koska mä oon niin kovaa ja... Joo. Jos ette tajunnut, niin se on sarkastista sitten. Mut meillä on 2 brokkia.
Okei. Okay. Interesting. Mä halusin tappaa ton. Senkin papana. No niin. Antaa tulla. Me silti voitetaan. Me voitetaan teidät papanat. Piu piu. Tai en oo ihan varma, mutta toivottavasti. No niin, hoida homma kotiin. Please. Mene lähemmäs. Sillä on 3 HP:tä. Niin, kiitos. Yes. Mä oon tähtipelaaja. Koska mä oon niin kova äijä. Kyllä näin on. Me tarvitaan ne tehtävät. Sitten kun me ollaan saatu nämä tehtävät, niin sitten me lopetetaan tää video tähän. Ja sitten mä teen uuden videon sit joskus myöhemmin. Kun on aikaa. Joo. Ehkä mäkin laitan tällaisen. Not the face. Yes the face. 3v1. Hahaha. Olen superi. No niin, mä haluan killata ensimmäisen tyypin, joka tulee mun eteen. Kiitos. Kiitos, että sain tappaa sinut. Yeah, this is too easy. Sitten vielä suunnilleen 2 peliä, niin sitten me ollaan saatu kaikki tarvittavat pokaalit tehtäviin. No sit tuon varmaan leikkaa tätä jossain kohdissa, koska muuten tää on jotain 20 miljoonaa minuuttia. Että joo. Ja kyllähän se voiksikin olla, mutta musta tuntuu, että kukaan ei jaksa katsoa tätä, jos tää on semmoiset 1000 vuotta. Joten, joo. Nyt mä vaan yritän keskittyä siihen, mä voitan, koska me tarvitaan tehtävät. Yes, that's got to hurt. Noniin. Kova äijä voitti taas kerran ja mä oon tähtipelaaja. Ui. Nyt yksi peli. Me tarvitaan 11 pokaalia. Voittoputkesta tulee ainakin 3 pokaalia. Niin sinne saadaan tehtävät. No niin, nyt. Don't blow this up. Yes, no way. There is no way. No niin. Eka erä voitettu. Sitten vielä toinen. We will win. At least I hope so. No niin, kiitos. Please 11 pokaalia ainakin. Yes. Jos mä laskin oikein, niin se oli tarpeeksi täydellistä. Yes, tehtäviä. Mä rakastan tehtäviä. Varsinkin näin paljon. Tai siis, näin paljon. Mut, kuitenkin. Moikka, ja me nähdään ensi videossa. Moi!